Tervetuloa kuuntelemaan GenBI-ilosanomaa. Me ollaan täällä Simon kanssa tänään kertomassa sitä samaa tarinaa, mitä me ollaan tänä vuonna kierretty tuolla eri asiakkailla. Eli kertomassa sitä, että mitä se GenBI tarkoittaa ja miten se muuttaa tätä datan ja datan hyödyntämisen tavallaan niin kuin mahdollisuuksia, tapoja käyttää dataa ja luoda niitä dataratkaisuja. Simo on meillä Fabric Data Companyssa seniorikonsulttina tässä erikoistunut näihin AI-pohjaiseen kehittämiseen ja mä oon Fabricin yksi perustajista CTO Ossi Erkkilä. Mutta lähdetään kertomaan siitä, mikä se GenBI on. Eli generatiivinen BI, niin se on totta kai yhdistelmä siitä generatiivinen AI, eli generatiivinen tekoäly ja business intelligence yhteensä GenBI. Ja siinä ideana on nimenomaan se, että se tekoäly tulee mullistamaan sen tavan tehdä niitä ratkaisuja ja hyödyntää niitä ratkaisuja. Ja käytännössä se tavallaan demokratisoi sen datan, koska silloin kaikilla niillä liiketoimintakäyttäjillä tai muilla käyttäjillä niin on samat mahdollisuudet hyödyntää sitä dataa huolimatta siitä, oliko niitä teknologisia taitoja tai ymmärrystä jostain analytiikan tavallaan metodeista. Ja mitä me tänään tullaan siitä puhumaan, niin se liittyy tähän Microsoft-ekosysteemiin, eli Microsoft Fabric on teknologia-alusta, ja miten se tarjoaa tähän GenBI-teemaan liittyen. Siellä on keskustelumahdollisuutta datan kanssa, joka liittyy siihen kaikkeen sisältöön, mitä on Power BI-serviceen julkaistu, raportteja, semaattista mallia, data-agentteja ja tämän tyylisiä asioita. Sitten on se Copilotti, itse sen raportin tai semaattisen mallin sisällä, jolla pystyy sitten luomaan ihan omia Power BI-toteutuksia ilman, että on oikeastaan niitä teknisiä taitoja. Copilot tekee sen. Ja sitten Fabric Data-agentti, joka on siellä data-alusta puolella kytketty suoraan siihen dataan, joka pystyy hyödyntämään sitä datan eri kerroksista. Se voi olla sitä viimeisteltyä koldikerroksen dataa tai se voi olla sitä vähän raaempaa bronzekerroksen dataa, tai se voi olla semaattisten mallien valmiiksi tavallaan koottua datamallia. Ja sitten viimeiseksi näytetään vielä tämä MCP-maailma, eli MCP on niin kuin sen voisi ajatella näin, että se on työkalupakki tekoälylle, jotta se osaa käyttää sitä kyseistä järjestelmää, ja tässä tapauksessa laitetaan cloude kiinni siihen, ja hyödynnetään Power BI MCP rajapintaa, jonka kautta sitten cloudella päästään vähän touhuilemaan sen datan kanssa. Mutta tämän jälkeen mä päästän Simon vauhtiin. Sä oot jo monta kertaa tämän vetänyt, niin tänäänkin hyvä show meille. Yes, kiitos. Aloitetaan, niin kuin Ossi sanoi, niin tästä Standalone Copilot for Power BI:sta. Eli tämä on vähän niin kuin toimii Googlena tuolle sun datalle, mitä Fabricissa on. Kaikki data, mitä tämä näkee, täytyy hyväksyä niin, että täällä on pääsy sinne, joten ei pääse joka paikkaan tutkimaan. Mutta täältä voi kysyä käytännössä yli semaattisten mallien ja appien minkä tahansa laisia kysymyksiä niistä. Ei tarvitse tietää välttämättä, että mistä etsitään tietoa. Mä oon laittanut tänne muutaman kysymyksen valmiiksi liittyen tämmöiseen demodatasettiin, joka on tämmöinen kuvitteellinen myymälä kuin Nordmart. Ja mä oon kysynyt täältä Copilotilta ilman mitään alustuksia, että miten Nordmartin myynti on kehittynyt viime vuosina. Se on sitten vastannut mulle täällä, että ymmärrät, haluat nähdä, että miten se on kehittynyt. Haetaan, löytyykö organisaatiosta raportti tai semanttinen malli siihen liittyen. Jonka jälkeen se on sitten löytänyt sen kyseisen Nordmart-nimisen semanttisen mallin, tehnyt sinne kyselyn ja myös löytänyt siihen liittyvän raportin ja etsinyt sieltä raportilta suoraan näitä KPI:tä. Se kertoo tässä, että minkälaisia filtreitä on laitettu, eli mittari on kokonaismyynti ja katsotaan kaikilta vuosilta 22-26 on nyt meidän datasetti. Täältä näkee myös sitten, että kuinka tämä Copilotti on tähän niinku vastaukseen päätynyt ja pystyy tutkimaan tätä vastausta enemmän. Sen jälkeen mä oon kysynyt siitä, että mikä kategoria myy parhaiten. Eli meillä on erilaisia tuotteita Nordmartissa ja siellä on erilaisia kategorioita. Se on löytänyt nyt sitten, että urheilu ja liikunta on tällä koko tarkastelujaksolla
myynyt eniten, ja se on nyt tämmöinen 4 miljoonaa euroa, 4,5 miljoonaa. Ja täältä näkyy suoraan myös linkki, eli mikä workspace, kuka on omistaja ja mikä appi. Ja sinne voisi tuosta suoraan klikata, mennä katsomaan itse sitä sovellusta. Sen jälkeen mä oon kysynyt siltä, että näyttää myynnin alueittain. Ja se on nyt jakanut ne näin, että on etelä, keski, länsi ja pohjoinen. Ja siinä on niiden kaikkien myynnit per alue. Nyt mä voisin jatkaa tätä kyselyä niin, että kuinka liikunta- ja urheilukategoria on kehittynyt 2025 vs. 2024 ja laitetaan vielä, että länsialueella. Ja sinne tuli pieni kirjoitusvirhekin. Katsotaan, ymmärtääkö se sen sieltä tutkia. Ja tosiaan tämä standalone Copilot on aika hyvä just tuohon, että jos on, ei ole ihan tietoa, että mistä välttämättä joku luku löytyy. Voi olla monta raporttia, monta semanttista mallia. Kaikki mitä tähän liittää, niin niitä voi sitten tutkia ja tietysti niin kuin etsiä enemmän, jos se ei heti löydy. Nyt se vastasi vähän tämmöisen Finglish-version täällä, että based on available data, liikunta- ja urheilukategorian myynti länsialueella laski vuonna 2025 noin 43 000 euroa vuoteen 2024 verrattuna. Noin 7,4% pudotus. Ja sitten se piirsi tuommoisen kokonaisen käppyrän ihan tonne 26 asti. Katsotaan sen jälkeen, miten toi Copilot toimii sitten taas Power BIin sisällä. Eli sama tuote, vähän erilaiset ominaisuudet, Copilot kattoterminä, ja nyt on semanttisen mallin sisällä ja Power BI-raportin sisällä, eli tyhjä raportti, pelkästään datamalli paikallaan, ja lähdetään kysymään täältä, että luo minulle myynnin dashboard. Ja tästä Copilotista käyttöoikeuksista kannattaa muistaa, että se on niin kuin periytyy siltä käyttäjältä, joka kyselee. Eli tämä noudattaa niitä käyttöoikeuksia, mitä mun käyttäjälle on annettu. Mä en voi lähteä täältä suoraan kyselee firman HR-dataa tai muuta sensitiivistä, vaan se noudattaa niitä, mitä mulla on asetettu fabrikkiin. Ja nyt se loi sieltä dashboardin. Se kertoo, että mitä avainmetriikoita se on saanut. Sum of revenue quantity kertoo vähän noista visualisoinneista. Aika yksinkertaisia. Täällä on tuotto per alue, sitten on per kategoria, per kauppa ja jonkinnäköinen vähän turhan ruuhkaisen tilaan laitettu line chartti. Eli tässä on tehty hienosti näitä perusvisualisointeja, mutta ehkä tämä niinku lopputulos ei ole niinku ihan niin kaunis. Joten mennään tähän seuraavaan osioon, jossa mulla on tämän saman datasetin pohjalta, mä oon itse luonut Power BI-raportin, jossa on sitten tämmöisiä niinku vähän tuotannollisempia juttuja, että esimerkiksi voidaan klikkailla KPI:tä, jolloin asiat muuttuu. On vähän karttaa, voidaan valkkaa Helsinki-kamppia, se zoomaa tonne noin. Vähän parempia kuin mitä tuossa tulee suoraan AIlta, mutta tämä on aika hieno ominaisuus. Eli silloin kun sulla on valmis dashboardi, sä voit suoraan kysyä Copilotilta erilaisia asioita siitä. Eli vähän niin kuin keskustella sen datan kanssa. Eli nyt mä oon kysynyt tästä valmis dashboardista, että tee yhteenveto johdolle, jolloin se laittaa aika pitkän sepustuksen siitä, että mitä myyntejä on tullut minäkin aikana, miten kaupunkitasolla Turku erottuu selkeästi, paljon avainlukuja, jolloin ei tarvitse itse ymmärtää sitä, vaan voi suoraan kysyä, että mitä täällä nyt sitten on. Ja sen jälkeen mä oon kysynyt siltä, että miksi myynti laski viime helmikuussa, jonka jälkeen mä oon täsmentänyt sille, että viime helmikuulla tarkoitan 2026 helmikuuta, eli täältä jos klikataan 2026, tuolla on tommonen dippi kokonaismyynnissä. Ja mä halusin siitä tietää, että mitä on tapahtunut. Niin se osaa siitä vastata suoraan, että Helsingissä on laskenut myynti, joka johtuu volyymista.
tuotteita ei ole myyty niin paljon. Se selittää suurimman osan. Mutta sitten taas Tampereella Koskikeskuksen myymälässä heikkeneminen johtuu pääosin keskioston pienentymisestä. Eli ostokset onkin pienentynyt. Eli ihan tuommoisia niin oikeasti insightteja tästä datasta, jonka jälkeen se on luonut myös tämmöisen taulukon, mitä mä voin tutkia, että mihin tämä sen vastaus perustuu. Niin tosi hyvä tommoseen, että tuut uuteen dashboardiin, yrität miettiä vähän, että mitkä on niinku parhaat kohdat, voi kysellä suoraan. Eli siirrytään tuosta Fabric Data Agenttiin. Vähän erilainen ajatus tässä, eli jos toi keskustelee semanttisten mallien ja raporttien kanssa toi Copilot, eli standalone Copilot, niin tämä keskustelee ihan suoraan raakadatan kanssa. Eli tänne on määritetty taulutasolla, että mitä deltatauluja tämä pystyy lukemaan. Se voi olla joko hopeatasolta, pronssitasolta, kultatasolta, mitä vaan, mutta tämä on niin kuin oikeata suoraa dataa. Ja mä oon noi taulut lisännyt tälle, että mihin se pääsee, eli hopeatason kaikki taulut, mitä tässä datamallissa on. Sen jälkeen mä oon kysynyt tältä hyvin samankaltaisen kysymyksen, mutta vähän pyöreämmän, että miksi myynti laski 24? Ja se on kertonut suoraan sitten noista datasta, että useat kodinkoneet, kotitaloustarvikkeet, robottiimurit menetti myyntiä, eli kotitalouskategoria on laskenut merkittävästi. Ja myymälöiden vaikutus laskua tapahtui isoissa myyntipisteissä, kuten Tampere, Turku, Helsinki. Aika hyvä vastaus. Ja täällä pystyy myös katsomaan, että miten se on tähän päätynyt. Eli sä voit klikata täältä muutamaa nuolta, ja sitten me nähdään, se on tehnyt SQL-kysely. Useampi kohta, mistä se on niinku tutkinut, että mitä kaikkea voisi olla. Ja sitten täällä lopussa näkyy vielä tämmöinen niinku ihmiselle mukavampi taulukko, että mikä se fakta on. Ja toinen hyvä käyttötarkoitus, kun vaan niinku sitten tällaiset niinku liiketalouden kysymykset, on sitten teknisen ihmisen puolesta. Eli esimerkiksi löytyykö datasta duplikaattitransaktioita, että onko meillä jotain virheitä, onko jotain myyntejä tallennettu useamman kerran. No mä oon tehnyt tänne datasettiin niitä, niin se vastaa siitä, että joo, duplikaattitransaktioita 23 eri transaktio-ID:tä löytyy, jonka jälkeen voidaan katsoa täältä, että täällä on taas se SQL, ja tämänhän voisi suoraan nyt sitten kopioida tästä, pistää SQL endpointtiin ja katsoa, että mitä ne on ne duplikaatit. Ja tätä voidaan sitten laajentaa vähän, tehdään tälle yksi kysymys, mikä sitten liittyy vähän enemmän niin kuin arkisempiin asioihin, eli osaatko muotoilla, että näkyykö datasta selkeästi padel-buumi? Eli nyt me halutaankin tietää, että onko nähtävillä joku trendi, ja katsotaan kuinka se osaa sitä selvittää. Sillä aikaa mä voisin vähän kertoa, että miten niin tämä toimii. Eli linkataan noi ihan taulut, mitä tämä saa käyttää, mutta sen lisäksi tehdään nämä agent instructionsit. Eli mitä enemmän tälle agentille opettaa, että kuinka se käy näitä asioita. Esimerkiksi, että voi kertoa tällaisen, kun että padel-buumi tarkoittaa nyt sitä, että onko havaittavissa iso myynti. Sen se osaa nyt itse päätellä. Mutta jos on jotain niin kuin oman liiketoiminnan tiettyä sanastoa, tiettyä termistöä, ne voi kaikki opettaa, että jos tarkoitetaan tätä asiaa, niin teet tämmöinen kysely, jolloin tämä käyttö menee huomattavasti mukavammaksi. Eli nyt se on vastannut mulle täällä, että kyllä datasta näkyy selkeä padel-buumi. Myynti käynnistyi vuonna 2023 reippaasti ja 2024 nähtiin huippuvuosi. Tämän jälkeen myynti laski jyrkästi ja 2026 on enää rapiat jäljellä. Ja tätä päästään katsomaan sitten tuossa seuraavassa kohdassa, joka on sitten tämä MCP-server. Eli mulla on täällä nyt Cloud Desktop asennettuna. Mä olen kysynyt sieltä, että oletko yhdistänyt Power BI:hin. Mä ennen demon alkua kysyin, että yhdistäpä sinne. Eli tää on nyt yhdistänyt suoraan tuohon samaan semanttiseen malliin, joka pyörii tuolla Fabricissa tai Power BI-servisessä. Ja nyt se vastaa, että kyllä, olen yhdistänyt. Täältä voi kysyä samantyyppisiä kysymyksiä, näkee, että se oikeasti toimii, se on siellä kiinni. Voitko tehdä
selkokielisen yhteenvedon, mitä asiaa tämä data palvelee. Eli halutaan vaan tietää, mitä siellä on. Ja nyt Cloude lähtee töihin. Tämä MCP on käytännössä semmoinen työkalupakki, johon tämä ottaa yhteyttä ja työkalupakki kertoo, että mitä operaatioita on tarjolla, palauttaa sen takaisin tänne AIlle, joka päättää sitten, että okei, käytetään tota. Sen takia tässä nyt näkyy näitä database operations, se on nyt yksi metodi, mitä se käyttää. Sitten siellä on connection operations, se käyttelee niitä edestakaisin, käy sen MCPn kanssa, MCP keskustelee Power BI:n kanssa, palauttaa. Sitten tuolta saattaa tulla virheitä, niin kuin tuolla on tuo punainen resultti oli, ja se kuitenkin niin kuin jatkaa sitä koko ajan. Eli jos tulee joku virhe, se saa senkin palauttaa ja pyörittää ja lähtee tekemään uutta kyselyä. Ja tässä on vaan niin kuin sitten taivasrajana, että minkä tyyppisiä kysymyksiä voi tehdä. Tämä pääsee koko siihen datamalliin muokkaamaan sitä mitä tahansa. Nyt se alkaa kirjoittaa, että Nordmart, mitä kertoo, suomalainen vähittäiskauppaketjun myynti, liiketoiminta-analytiikan tietomalli. Rakennettu seuraamaan myyntiä, asiakkaita, tuotteita, myymälöitä. Lyhyesti, suomalainen erikoiskauppa. Ja sitten, haluatko, että teen jonkun tarkemman analyysin tai DAX-kyselyn? Eli se osaa kirjoittaa Power BI DAXia tai mitä vaan. No, yksi hienoimpia ominaisuuksia, mitä me ollaan paljon käytetty tässä, on ihan raportin generointi niin kuin HTML-tyylinen. Ja mä oon generoinut sen aikaisemmin, ja ensimmäinen prompti voisi olla vaan, että luo tästä HTML-raportti. Siinä kestää sen verran kauan, kun se sitä tekee, niin mennään suoraan katsomaan, että minkälaista siitä tulee. Eli se on tämän näköinen. No tämä ei tullut yhdellä promptilla, tässä on aika paljon asiaa, mutta ensimmäinen versio oli jo niin kuin todella hyvä. Eli mitä se tekee? Se ottaa sen datan, mitä sä haluat sieltä, pakkaa sen HTML:ään, siellä on yksi pitkä JSON-pätkä, mihin kaikki se data on lyöty silleen, että sitä voitaisiin käyttää. Ja tämä on ihan siis staattinen tiedosto, minkä voisin lähettää vaikka työkaverille. Ja tätä voi vaihtaa näitä vuosia esimerkiksi, eli on interaktiivinen, se on tehnyt muutaman eri version tästä datasta, jolloin se tietää, että miltä se näyttää tämmöisellä valinnalla. Tai kaikki. Sitten täällä on erikseen jaettu nämä kategoriat. Näkyy just urheilu, kotitalous, elektroniikka. Sitten täällä on tuotetasolla, jolloin voidaan valita joku tuote. Nähdään ne. Ja myymälätasolla kaikki nuo meidän eri myymälät. Sitten täällä on heatmappia, milloin on myyty eniten, kategorioiden myyntiä. Mutta keskitytään tässä muutamaan kohtaan. Eli yksi hieno oli tämä ennuste. Eli tätähän on aika vaikea sitten tehdä tuommoisessa perus BI-työkalussa tai joutuu vähän miettimään, että kuinka se toimii. Nyt mä kirjoitin Cloudelle, että tee ennuste 26 vuoden loppuun, jolloin se on tehnyt tämän sinisen viivan täältä tuonne loppuun asti. Ja se perustuu näihin aikaisempiin lukuihin. Ja sitten toinen asia, mikä on hieno, oli tämä niinku kronikka. Lähdetään katsoa sitä sen Padel-esimerkin kautta. Eli otetaan täältä kategoria ja katsotaan urheilua. Niin urheilu on noussut tuolla niin kuin kovasti, se on käynyt tuolla aika ylhäällä ja sen jälkeen laskenut. Mennään katsoa tuote, padelmailla. Siellä näkyy sama tarina. Se on noussut tosi ylös ja sitten se on vähän niin kuin tipahtanut ja nyt se on mennyt ihan alas asti. Niin tämä osaa myös niin kuin tulkita sitä dataa ja tehdä sulle siitä suoraan tämmöisiä niin kuin aikajonan. Esimerkiksi padel lanseeraus lähtee käyntiin, huipussa, laskusuhdanne. Yes. Ja viimeinen ominaisuus, mikä voitaisiin katsoa tästä Clouden tekemästä HTML-dashboardista, oli sitten tämä what if-analyysi, eli sellainen asia, mikä on kohtuu niin kuin vaikea ja monimutkaista tehdä tavallisella BI-välineellä. Tässä tosi helppoa. Eli tämä on suoraan tehnyt tänne sliderit, että miltä 2026 myyntiennuste näyttää, jos vedetään jotain ylöspäin. Esimerkiksi urheilun kasvu. Siirretään sitä prosentteina. Tuossa ala-KPI muut ei muutu, eli tämä ruutu edustaa tätä mitä jos -analyysiä. Tuossa muuttuu toi KPI sen verran suureksi kuin mitä tämä edustaa. Tuolta voidaan nollaa tämä. Uusi myymälä on tämmöinen binäärinen, kyllä tai ei. Se nostaisi 12% vs. perustaso tämän mukaan niin kuin loppuvuoden myyntiin. Sitten on verkkokaupan nousu
Ja sitten viimeisenä, jos padel lähtee uuteen nousuun, niin pieni into tuo 45 tonnia lisää, buumi alkaa 120 tonnia tai Padel Mania 280 tonnia lisää. Ja tähän voitaisiin ottaa vielä sitten loppusanat, eli mitä kaikkea tässä on nähty. Fabric Copilot tai Standalone Copilot, tuommoisiin nopeisiin kysymyksiin, semanttisiin malleihin, raportteihin. Vahvuus on nopeus ja helppous. Sitten on tuo Power BI Copilot, eli se siellä Power BI:n sisällä. Raportti selittää itsensä johdolle, se on se parempi ominaisuus, tai sitten voi tehdä yksinkertaisia visualisointeja. Sitten on Data Agent, jolla voi tehdä monitasoisia kyselyjä suoraan dataan, katsoa datan laatua, eli se on tosi syvää analyysiä. Tai sitten on tämä Cloud plus MCP, jolla voidaan tehdä oikeastaan mitä vaan, analyysiä, ad hoc dashboardeja, mitä tahansa. Eli se olisi sitten tämä älykkäs osa. Ja loppuun kaneetti, että Genbei ei ole yksi työkalu, vaan tapa ajatella datasta, eli kysy ja data vastaa. Jes, hei, kiitos Simo. Toi oli makea nähdä tuo demo ja niin kuin meillä aina noissa asiakasdemoissakin on, niin sitten mä oon usein höpöttämässä siinä sun vieressä. Ja sitten kun mulla tuossa heräsi tietysti muutama kysymys, mitä mä tiedän, että asiakkaat on aina niin kuin kysynyt, niin miten sä mainitsit niistä käyttöoikeuksista, että siinä Copilotin kohdalla, mutta miten sitten niin tuon Clouden kanssa, että miten se sitten siinä pätee? Ihan samalla tavalla, eli tuossa miten toi Cloud on ottanut yhteyttä, niin mä oon kysynyt sieltä, että yhdistää sinne Power BI-serviceen, jolloin se avaa selaimeen käytännössä login-ikkunan, mihin mun täytyy kirjautua mun tunnuksella. Ja lisäksi se kysyy vielä sen workspacein ja sen semanttisen mallin, jolloin se niin vahvistaa, että sillä mun käyttäjällä on oikeasti sinne pääsy ja että se löytää sen. Eli käytännössä netin kautta kirjaudutaan. Just näin. Sitten mulla tuli mieleen sitä, että kun tästä tietysti nälkä kasvaa syödessä, että tämmöisiä monimutkaisia raportteja tehdään, niin sittenhän helposti on siinä semmoisessa tilanteessa, että no okei, sulla on se perussemaattinen malli, eli siellä on, niin löytyy varmaan asiakkaat, tuotteet, myynti, vähän jotain, mutta sitten tulee se, että mä haluaisin vähän uusia mittareita, tuoda ehkä jonkun dimension sinne lisää, niin auttaako toi tekoäly semmoisessa? Auttaa. Silloin niin kuin täysin pääsy siihen semanttiseen malliin ja sieltä MCP-serverit löytyy operaatiot sen muokkaamiseen, lukemiseen, eli voi suoraan luoda vaikka itselleen uuden kentän sinne Power BI:hin tai laskennan tai tarkistaa vanhoja laskentoja tai muuta. Et oikeastaan ainoa, mikä siitä tällä hetkellä puuttuu, on suoraan sinne Power BI:n sisälle raportin rakentaminen. Eli ulkoisesti voidaan tehdä HTML, se voi olla PowerPointia, Wordia, mitä tahansa, mutta ihan siihen Power BI-raporttiin se ei voi tehdä sulle valmista dashboardia, mutta semanttisen mallin se voi tehdä hyvinkin pitkälle. Just näin. Ja nyt tietysti tuossa, niin kun sä teit, toi oli HTML-sivu, tämä ikään kuin raportti. Sinänsä niinhän se on se Power BI tai muukin BI-sovellus, niin samantyyppistähän se loppujen lopuksi on, vaikka se on se teknologia, mutta eikö se voisi olla muunlainenkin se loppuformaatti? Voi. Onko siinä mitään rajoja? No ei oikeastaan, että kyllä voi tehdä niin kuin hyvin pitkälle erilaisia formaatteja ja Cloudista löytyy sitten niitä skillejä, että voi lisätä skillejä. Eli periaatteessa tuossa tulee niinku rajaksi vaan se, että mitä se tekoäly voi tehdä, ei mitä se data voi tehdä. Joo. No mitäs sitten, nyt sä käytät Cloudea ja Cloudehan nyt on tietysti isossa nosteessa ollut ja Anthropickin taustalla taitaa olla tuon MCP koko protokollankin kehittäjä, mutta mitäs sitten jos organisaatiolla onkin joku muu tekoäly, millä haluaisi hyödyntää, niin miten se onnistuu? Onnistuu ihan samalla tavalla, eli ainakin nyt ChatGPT:n ja myöskin tuon GitHub Copilotin on itse kokeillut. GitHub Copilot on tosi mukava monipuolinen myös, koska sitten sen voi pistää kiinni VS Codeen, jolloin sitä aukeaa niin aika paljon esimerkiksi tietokantatyökaluja ja silloin se MCP toimii siinä kyljessä, niin se avaa aika paljon myös sitä käyttöä. Mutta tämmöisiä visuaalisia hommia, niin Cloud on aika hyvä. Joo. No sitten vielä tuo data-agentti. Se kun on tommoinen, että se on suoraan siellä tietokannan tai niinku tavallaan data-alustan puolella oleva tommonen, niin mitäs jos sitä haluaisi niinku hyödyntää jossain muussa kuin vaikka muun tavallaan ratkaisun osana, niin onko se mahdollista? Joo, eli sen pystyy kytkemään joko siihen itse
Copilottiin, mitä aluksi katsottiin, niin sen ja tämän data agentin saa keskustelemaan keskenään, jolloin se menee niinku se työjono niinkin pitkälle, että sulla voi olla Copilot siellä sun raportilla, jolta sä kysyt kysymyksen, joka jatkaa sen kysymyksen data-agentille, jolloin se saa niinku tarkempia ja parempia vastauksia. Tai sitten se voi myöskin laittaa tonne Azuren Foundryin kiinni, ja jolloin sä saat sen data-agentin toimittamaan sulle sinne sun omaan AI-ratkaisuun oikeastaan mitä vaan. Niin, eli sulla voi olla niin kuin AI-agentti johonkin tarkoitukseen, sanotaan vaikka asiakaspalvelun käyttöön, joka voi tehdä monilaisia juttuja, mutta myös tarjoamaan sitä dataa sinne asiakaspalveluun sen data-agentin kautta. Just näin, ja sitä voidaan rajoittaa, ja näitä agentteja kannattaa tehdä tämmöisessä tilanteessa niin kuin useampi, jolloin se on niin kuin spesifi tiettyyn tarkoitukseen, jolloin se voidaan helposti kytkeä sinne kiinni. Ja eikö noita yleensä noita data-agenttejakin, niin kyllähän ne kannattaa olla kuitenkin niin kuin käyttötapauskohtaisesti, että ei semmoista kaikki yhteen, koska sitten se alkaa se hallinta olla aika vaikeaa. Just näin, eli mitä spesifimpi, niin sen parempi, ja mitä paremmat instructionit, niin sen parempi. Just näin. Tosiaan, jos haluatte enemmän kuulla ja haluatte näyttää tätä samaa juttua teidän omassa organisaatiossa, niin ottakaa yhteyttä, niin me tullaan kyllä mielellään sitten demomaan just teille sitten lisää tästä.